Tervetuloa Uskonnot ja uskonnollisuus suurvalta-ajan Roomassa luennolle. Ää, Tässä vaiheessa totean sen, että tämän esityksen tallennan, jolloin kerrotut kommentit ja kysymykset sitten tallentuvat nauhalle ja tämän luennon julkaisen joskus tuossa sitten tulevaisuudessa, varmaan ensi vuoden puolella tuolla YouTube-kanavalla. Ja kysymyksiä on suotavaa esittää siinä esityksen aikana, koska silloin on ajatuskin menossa siellä, missä on, mutta mahdollisuus sitten on myös luennon lopussa tähän ja etänä läsnä olevilla myöskin sitten on mahdollisuus kysyä. Koitan seurata myöskin chattia ja sitten jos siellä jotain kysyttävää tulee, niin voi sitten myös välihuudella. Eli tässä on mulla nyt myöskin äänet päällä, niin jos siellä jollakulla etäläisellä on asia nyt tällä hetkellä ei näyttääkin olevan vain yksi. Siellä kävi muita linjoilla, mutta nyt vain yksi läsnä. Mutta siirrytäänpä siis sitten itse asiaan, eli uskonnot ja uskonnollisuus suurvalta-ajan Roomassa. Tämä aihepiiri osoittautui luentoa valmistellessa sellaiseksi, että itse asiassa huomasin, että jo käsittely on väistämättä erittäin pinnallista, tai sitten täytyy tehdä rajauksia, jotka sitten tarkoittaa sitä, että voi vähän keskittyäkin asioihin tarkemmin. Ja itse asiassa minä olen tehnyt tässä joukon rajauksia tämän luennon sisällöstä ja jättänyt pois kautta hyvin pinnalliselle käsittelylle muutaman näkökulman. Eli en tule tässä esityksessä käymään juurikaan läpi näitä roomalaisia enteisiin, ennustamiseen ja taikauskoon liittyviä aspekteja, sekä olen suurimmalta osin sulkenut poiskin myös tämmöiset yksittäiset jumaluudet, yksittäiset kultit, mytologiaan liittyvät jutut. Toki niitä on tietyissä yhteyksissä väistämättä jossain määrin pakko käydä läpi, mutta en tavallaan esittele sitten tällaisia, ja vaan nimenomaan tämän luennon ydinajatus, minkä on koettanut pitää mielessä valmistellessa, on se, että kun näkökulmana on tällainen nykyaikaisen ihmisen maailma, niin mitkä ovat roomalaisessa uskonnossa ja uskonnollisuudessa sellaisia meistä eroavia seikkoja. Toisaalta sitten, kun meillä on kulttuurinen tausta ja vaihtelevasti eri ihmisille merkitystä sitten monoteistisilla uskonnoilla, niin tällaisen osalta sitten se, että mitkä ovat tällaisessa roomalaisessa polyteismissa niitä seikkoja, mitkä niin kuin eroavat voimakkaasti siitä, että mihin me on ikään kuin totuttu. Ja sellaisena lähtötoteamuksena täytyy sanoa vielä se, että kun on olemassa tästä roomalaisesta vanhasta uskonnosta käsityksiä, niin monet on tällaisia hyvin stereotyyppisiä käsityksiä, joita on hokemalla hoettu todeksi sieltä myöhäisantiikista alkaen, ja ne kumpuaa näistä varhaisten kristittyjen ajattelijoiden hyökkäyksistä ja perinteistä roomalaista uskontoa kohtaan kohdistetusta kritiikistä. Nämä siis tällaisina lähtökohtaisina saatesanoina, että mitä tästä nyt niin kuin jää pois ja minkälaisia aspekteja sitten olen tähän näin niin kuin nostanut mukaan. No ensinnäkin on syytä tarkastella tätä roomalaista uskontoa siitä näkökulmasta, että millä tavalla nämä uskonnot, nimenomaan uskonnot, eroavat tästä, mitä meidän aikakaudella nämä monoteistiset uskonnot tyypillisesti on. Tässähän roomalainen uskonto itse asiassa muistuttaa hyvin paljon sitä, mikä on tänäkin päivänä hindulaisessa maailmassa todellisuutta. Mutta roomalaisessa maailmassa siis ei ollut tällaista niin kuin mitään pyhää kirjaa kreikkalaisilla tai roomalaisilla pakanoilla. Itse asiassa niin kuin
kun mytologioita, myyttejä ja niin edelleen oli kirjoitettu ylös, niin näillä teksteillä ei ollut siis sellaista niin kuin kanonisoitua asemaa, niitä ei pidetty millään tavalla niin kuin pyhinä teksteinä, ja samoista tarinoista, samoista myyteistä ja mytologioista niin kuin oli rinnakkaisia versioita ja kertomuksia, mitkä esimerkiksi saattoi vaihella niin kuin alueiden välillä, että kun oli tai useammallakin kaupungilla saattoi sama suojelusjumala tai jumalatar olla, niin niiden tarinat siitä oli erilaisia, ja toisaalta sitten ne saattoi myöskin tämä nyt ei suoraan uskontoon liity, mutta myytteihin, se, että Roomallahan oli itse asiassa niin kuin kaksi tällaista niin kuin perustamismyyttiä, jossa toisessa Rooman perusti Trojan pakolaiset ja toinen oli tämä tunnetumpi Romulus ja Remus ja tämä Naarassusi-homma. Mutta tosiaan niin ei ollut siis mitään tämmöistä yhtenäistä pyhäkirjaa ja yhtenäistä oppia. Tosin myöhäisantiikin aikaan sitten niin kun nämä tietyltä osin alkoi mennä vähän tähän suuntaan, mutta nämä tällaiset, että on olemassa niin kuin tämmöiset kanonisoidut tekstit ja ikään kuin oikea oppi ja sitten tekstejä, joilla on tämmöinen niin kuin pyhä asema tai vastaava, niin nämä on niitä Lähi-idän tuotoksia, juutalaiset on roomalaisen maailman näkökulmasta ne ensimmäiset tässä näin, ja heiltä sitten tulee tämä kristittyjen vastaava, mutta Raamattuhan myöskin sitten kootaan vasta verrattain myöhään niin kuin tekstikokoelma. Toisaalta sitten jos ajatellaan, että mikä tämän uskonnon tai uskontojen tai uskomusjärjestelmän niin kuin funktio oli, niin nämä oli nimenomaan tällaisia niin kuin yhteisöllisiä ja yhteisön asemaan ja onnen turvaamiseen tähtäävää toimintaa. Uskonto oli myöskin läsnä kaikkialla ihmisten elämässä, elämän eri vaiheissa, syntymästä kuolemaan, mutta sitten myöskin vuodenkiertoon liittyen. Roomalaisilla itse asiassa oli niitä niin kuin tällaisia erilaisia pyhiä päiviä, juhlapäiviä ja muita suurvalta-ajan kalenterissa vuositasolla toista sataa, eli todella paljon, mutta sitten kun katsotaan sitä reaalimaailmaa, niin ei niillä tietysti kaikilla alueilla samanlaista merkitystä ollut, eikä kaikille ihmisille. Eli siinä mielessä sitten tietyt oli sellaisia, mitkä toistui kaikkien näkökulmasta säännöllisesti, mutta sitten tietyt oli sitten taas sellaisia, että ne eivät ole vastaavalla tavalla olennaisia. No semmoinen hyvä esimerkki nyt vaikkapa nämä tietyt riitit ja rituaalit, mitkä liittyy maatalouteen, niin ei niillä niin kuin urbaanissa ympäristössä sellaista merkitystä tietenkään ollut. Ja roomalainen uskonnollisuus myöskin se oli hyvin tiukasti kytköksissä tähän niin kuin valtiovaltaan ja julkiseen elämään, ja itse asiassa huomattava osa siitä uskonnon niin kuin tämmöistä, mitä meidän näkökulmasta kutsuttaisiin niin kuin riiteeksi ja rituaaleiksi, oli nimenomaan tällaisia niin kuin valtiollisia, julkisia ja valtiollisia, ja niin kuin toisaalta sitten yhteisöllisiä, mutta myöskin niitä oli niin kuin perheen piirissä niin toteutettavia. Perhe, tämä Rooman niin kuin familias sana, mitä nyt mä käytän tässä luennossa niin kuin perhesanaa, niin se ei itse asiassa ihan sitä tarkoita, miten me ymmärretään niin kuin perhe. Meillähän se on se ydinperhe, mutta Roomassa niin kuin ehkä kotitalous olisi parempi. Kotitalous, se verisukulaiset, palvelusväki, orjat, mitkä siinä oli, ne kaikki kuulu sen tämän familias-termin alle. Ja se oli myöskin sen yhteiskunnan tietyllä tavalla niin perusyksikkö, jolloin oli myös sitä yksityistä uskonnollista toimintaa. Nämä niin kuin kotialttari löytyi niin kuin roomalaisista kodeista ja sitten perheen päällä, mutta myöskin jossain tapauksessa myöskin tällä matronalla oli sitten se oma roolinsa siinä. Eli siinä oli se yksityinen aspekti ja sitten tämmöinen julkinen ja sitten valtio oli niin kuin valtio ja tämä uskonnollinen toiminta oli hyvin merkittävässä roolissa ja tärkeässä asemassa. Ja tämä valtion menestys nähtiin niin kuin jumalten suosion osoituksena. Ja vastaavasti, jos
valtakuntaa kohtasi sitten vaikeudet, niin niitä selitettiin hyvin usein sillä, että nyt jumalat ovat jostain syystä tyytymättömiä. Roomalaisessa vanhassa maailmassa, kun Rooma oli ennen tasavaltaa kuningaskunta, niin näillä Rooman kuninkaillahan oli tämmöisiä niin kuin papin tehtäviä myöskin. Ja tämähän löytyy niin kuin sieltä Lähi-idästä ja Egyptistä myöskin tämä, että se kuningas on ikään kuin ylimmäinen kuolevaisista ja hänellä on tällaisia uskonnollisia vastuutehtäviä, mutta kun Rooma siirtyy sitten tasavaltaan, niin nämä kuninkaalle kuuluneet uskonnolliset tehtävät sitten jatkaa olemassaolonsa, ennen kaikkea tämä Jupiterin ylipappi, Pontifex Maximus, ylimmäinen sillanrakentaja kirjaimellisesti, niin hänellä on niitä vanhoja kuninkaalle kuuluneita uskonnollisia tehtäviä, tai ainakin näin uskota. Ja Pontifex Maximus arvonimenä on sitten siirtynyt katolisen kirkon Rooman piispalle, eli paaville sitten. Mutta valtion menestys nähtiin jumalten suosiona vasta, ja roomalaiset menestyivät ja nostivat valtakuntansa suurvallaksi hyvin nopeasti. Sehän tapahtuu 200-luvulla ennen ajanlaskun alkua. Roomasta tulee yksi Välimeren suurvalloista. Ensimmäisessä Puunilaissodassa siitä tulee Välimeren länsiosien mahtavin tai Karthagon kanssa mahtavin valtio. Seuraavalla vuosisadalla sitten Karthago lyödään ja Roomasta tulee hyvin nopeasti se Välimeren piirin mahtavin valtio. Niin tämä niin kuin nähtiin, että jumalten suosio on tämän niin kuin tuonut, koska roomalaiset ovat hyveellisiä ja näin. Mutta huomio, tämä jumalten suosiohan ei tarkoittanut sitä, että roomalaiset olisi nähnyt, että niin kuin heidän se uskontonsa on se ainoa oikea. Tämä pitää niin kuin tiedä. Se ei ollut niin kuin mikään näillä taas myöhemmillä monoteistisilla uskonnoilla, kun ne ovat käyneet sotia, niiden kannattajat ja näin, ja monesti se uskonnon nimissä, niin roomalaiset eivät sotineet ja tehneet valloituksia uskonnon nimissä. Roomalaiset eivät nähneet, että he ovat mahtavia ja pärjäävät, koska heillä on oikea uskonto, mutta se jumalten suosio oli siinä avainroolissa. Nämä roomalaisesta jumalapantheonista monesti sanotaan, että se olisi niin kuin tämmöinen kreikkalaisen toisinto eri nimillä, mutta tämä on semmoinen karikatyyri, joka ei oikeastaan pidä paikkansa. Niillä tärkeimmillä jumaluuksilla on selkeästi tällaiset niin kuin kreikkalaiset vastineet löytyy, osalla myöskin nämä etruskivastineet, mutta niin kuin tämä on vain osa sitä tarinaa, nimittäin nämä roomalaiset jumaluet erosi eräällä merkittävällä tavalla pääosin kreikkalaisista. Palaamme tähän hieman myöhemmin. Huomattava osa roomalaisista jumalista oli tällaisia funktionaalisia jumalia, eli hyvin tämmöisiä niin kuin selkeästi roolitettuja, että oli esimerkiksi jumalatar, joka liittyi uuneihin, leivän kypsymiseen ja viljan kypsymiseen ja tuleentumiseen. Ihan selkeä tällainen niin kuin rooli, jolloin sitten tämän jumalattaren tyytyväisenä pitäminen sitten takaisin sen, että vilja syksyllä kypsyy ja tuleentuu ja leipä ei kärvähä sinne uuniin. Hyvin tämmöisiä niin kuin funktionaalisia. Toisaalta roomalaisilla, kun kreikkalaiset jumalat oli tällaisia hyvin niin kuin persoonallisia ja voisi sanoa, että jopa inhimillisiä, kaikki ne heikkouksineen, niin roomalaisessa maailmassa ne oli semmoisia vähän hahmottomia niin kuin voimia, jopa tämmöisiä niin kuin luonnonvoimien kaltaisia. Ja tästä osaltaan seurasi se, missä kreikkalaisilla oli välillä toki samankaltaisia ajatuksia ja jossain tapauksessa ihan samanlaisia, mutta se roomalaisille hyvin tyypillinen oli se, että kun he kohtasivat niin kuin vieraita kansoja, joilla oli omat jumalansa ja omat uskomusjärjestelmät, niin roomalaiset näki ne jopa vihollisten jumaluudet niin kuin tällaisina samojen jumaluuksien erilaisina ilmentyminä. Niin kuin vaikka esimerkiksi kelttien sodanjumala, niin se oli hyvin helppo histää Marsiin, hyvin samankaltainen hahmo
rakennettiin temppeleitä, jossa oli nämä molempien jumalten nimet, jolloin se niin kuin nähtiin saman tällaisena manifestaationa. Tai niin kuin esimerkiksi vaikkapa Tanit, karthagolaisten tärkeä jumalatar. Sekin oli helppo, vaikka se oli vihollisen jumalatar, se sijoittaa tähän niin kuin roomalaiseen maailmaan, koska se taustalla oli niin kuin se jumaluus, joka ei ollut niin kuin se roomalaisten niin kuin yksinoikeus tai näin. Roomalaiset oli helppo ottaa niin kuin nämä muut uskonnot sillä tavalla ikään kuin huomioon ja nähdä. Ja tämähän oli niin kuin antiikin aikaan, aina sinne myöhäisantiikkiin saakka, jolloin nämä pelastususkonnot alkoi vaan nousemaan, niin sitä ennen se perushomma, että näissä uskonnoissa ei tyypillisesti niin kuin kyseenalaistettu näitä muiden kansojen niin kuin jumaluuksia. Toki sitten toisenlaisesta löytyy kylläkin esimerkkejä, että esimerkiksi jos ruvetaan katsoa vaikkapa niin kuin Lähi-Itää, siellä Persian valtakunta ja zarathustralaisuus, niin zarathustralaisuuden piirissähän oli verrattain varhain jo se ajatus, että nämä muiden kansojen jumaluet on itse asiassa jonkinmoisia demoneita ja paholaisia, ja itse asiassa mielenkiintoinen sitten vähän idempää se, että tämä zarathustralaisuuden liturginen kieli, pyhäkieli Avesta, joka on Intianiemimaan pyhän kielen sanskritin sisaruskieli, niillä on siis yhteinen kantakieli, niin niissähän tämä menee sillä tavalla, että Avestan demonia tarkoittava sana on sama, mikä on hindulaisessa maailmassa Jumala, ja hindulaisen maailman Jumala tarkoittava sana on näitä demoneita zarathustralaisille. Mutta niin Välimeren piirissä tällaista niin ei ollut. Ja niin kun, vaikka juutalaiset oli jo monoteisteja, niin itse asiassa se monoteistisuus oli rajoittu juutalaisuuteen, että Jahve oli juutalaisten jumala ja muilla oli omansa. Tämä sitten toki myöhemmin kehittyy toiseen suuntaan. Ja mielikuvissahan niin nämä kristinuskoa edeltävät uskonnot olivat tämmöistä kuvainpalvontaa, epäjumalien palvomista ja muuta vastaavaa. Ja tämä on itse asiassa nimenomaan sitä sellaista niin kuin, väitettä, jonka juuret on siellä varhaisessa kristillisyydessä, miten nämä hyökkäsivät näitä muita uskontoja vastaan. Syyttivät sitä, että ne palvoo niin kuin tämmöisiä kuvia, ja vetivät rinnakkaismerkit siihen, että kun siellä temppelissä nyt on vaikkapa niin Jupiterin patsas, niin sitä niin kuin palvotaan, että se patsas on niin kuin jonkinmoinen jumala. Mutta se mielenkiintoinen juttuhan tosiaan on, että jos me otetaan vaikkapa se roomalainen kulttitoiminta, niin roomalainen temppeli, niin se rituaalien paikkahan oli siinä podiumilla temppelin niin kuin pylväikön alla, missä oli myös se alttari, ja ne kuvathan oli siellä niin kuin temppelin sisällä. Tämä oli se peruskuvio. Mutta nämä vanhat uskonnot, kyse ei ollut niin kuin tämmöistä kuvainpalvonnasta, ja tämä roomalaisessa kontekstissa tämä homma oli se, että nämä jumaluet ei tosiaan ollut samanlaisia niin kuin persoonallisia hahmoja kuin mitä nämä kreikkalaisten jumalat, vaan se ajatus siitä oli jaettu näiden etruskien kanssa. Ja ne oli tämmöisiä niin kuin hahmottomia luonnonvoimien kaltaisia tahoja, ja jos nyt roomalaisia tekstejä lukee, niin jopa vähän niin kuin herää ajatus, että oliko nämä jumaluudet varsinaisesti niin kuin sillä tavalla niin kuin tietoisiakaan. Että ne oli enemmänkin tämmöisiä niin kuin luonnonvoimia. Tämä ajatushan löytyy osittain myöskin kreikkalaisesta niin kuin jumalperheestä, mutta se ei ole sillä tavalla niin vahva, vaan roomalaisella nimenomaan se taustalla oli tämmöinen niin kuin voima, mikä oli esimerkiksi tämä nyt mainittu viljan kypsymisen jumalatar Fornax, Venus, rakkauden jumalatar ja Neptunus. Ei nämä ollut sellaisia niin kuin persoonia, vaan ne oli nimenomaan voimia. Taas sitten kreikkalaisessa maailmassa
Poseidon ja Afroditehän oli niin kuin persoonallisia jumaluuksia. Poseidon toki lähempänä luonnonvoimaa, ehkä näistä kreikkalaisen maailman jumaluuksista lähimpänä tällaista. Ja niin kuin nämä kulttikuvat teki sen näkymättömän näkyväksi, selitti niitä. Siellä oli sitten sitä symboliikkaa, joka liittyy jumaliin liittyviin tarinoihin ja myytteihin tai näihin voimiin ja rooleihin, mutta ne ei ollut niin kuin niiden jumalten kuvia. Tämä, että ne pakanat niin sanotusti palvovat näitä kuvia, niin tämä on nimenomaan kristittyjen tämmöistä niin kuin propagandaa ja syyttelyä, todennäköisesti hyvin pitkälle jopa tahallista väärinymmärtämistäkin siinä, että kun sitä debaattia myöhäisantiikissa käydään kristittyjen ja ei-kristittyjen välillä, niin se on aika kova sanaista ja sitten kun vedotaan sitten massoihin, niin sitten se on semmoista kärjistävää se retoriikka. Mutta tosiaan roomalaisille, niin kuin mikä vaikka nimet oli niin kuin, ja roolitukset hyvin samankaltaisia kreikkalaisten kanssa, niin mitä ne jumalat oli, niin se oli nimenomaan jaettu se käsitys etruskien kanssa, että ei niinkään persoonallisia niin kuin, henkilöitä, jopa inhimillisiä, kun katsoo minkälaisia joku Zeus vaikka oli, vaan nimenomaan tämmöisiä niin kuin voimia. Se on se luonnonvoima tai siihen niin kuin rinnastuva. No, jumaluuksia oli kaikkialla. Ne oli valtapiiriltään hyvin, hyvin erilaisia. Ja sitten se niin kuin roomalaisessa maailmassa myöskin, että kun mennään tuonne idemmäksi, niin siellähän oli niin kuin tämmöisiä vähän niin kuin hierarkioita tämmöisten ihmisestä erillisten tietyllä tavalla yliluonnollisten olentojen osalta oli niitä voimakkaampia ja vähäisempiä, miksi niitä ikinä sanottaankaan, että sarathustralaisiltahan on peräisin tämä ajatus enkeleistä, jonka kristityt ja muslimit sitten omaksuu myöskin ja juutalaisuuteen tulee, mutta niin kuin roomalaisessa maailmassa ei tällaista niin kuin ollut, vaan ne oli näitä jumaluuksia, joista osa oli merkittävämpiä, osa hyvinkin rajoittuneita, osa sitten niin kuin maantieteellisesti myöskin paikallisia. Toisaalta sitten niin kuin ihmisestäkin saattoi tulla Jumala, ja tämähän tulee sitten keisarikunnan aikaan, tämän keisarikultti, kun alkaa rakentumaan, sitä aletaan rakentamaan heti ensimmäisen keisari Augustuksen aikaan, mutta kun se sitten niin kuin formalisoituu, niin siitä tulee, että nämä keisariperheen jäsenet ja keisarit julistetaan jumaliksi, ja se ajatellaan, että se niin kuin tapahtuu tällä tavalla. Samalla tavalla myöskin sitten siellä niin kuin myyteissä on tämä Herkules, eli Herakles on tämä ehkä tunnetuin hahmo, joka on nimenomaan kuolevainen, josta tulee Jumala. Toisaalta sitten nämä jumalat ei ollut kaikki valtiaita, ja niin kuin siitä on erilaista, voi löytää näitä eri aikakausilla ja eri näkemyksistä, miten lukee, että oliko jumalat nyt niin kuin kohtalonalaisia vai ei. Se on oma kysymyksensä. Mehän ei kaikilta osin edes tiedä, että miten niin kuin roomalaiset tosiaan ajatteli ja näki asioita, ja näissä mikä on historiallisten lähteiden perusongelma, että kun asiat eivät ole erityisen mielenkiintoisia ja ovat tämmöistä yleistä tietoa, niin niitä hyvin harvoin kirjoitetaan ylös, ja sitten se yleinen tieto ja yleiset käsitykset muuttuukin vuosisatojen aikana, niin ne sitten häviää niin kuin hämäryyteen, mutta jumalat joka tapauksessa ei ollut kaikki valtiaita. Ne niin kuin kilpaili keskenään, saattoi olla niin kuin ristiriitaisia niin kuin voimia, mitkä vaikutti samoihin asioihin, ja toisaalta sitten niin kuin ihmiset saattoi jopa sitten mahtavimmat niin kuin kyetä toimimaan myös tämän jumalten tahdosta riippumatta. Sitten sellainen, mikä on tämä Jumala-sana jo on vähän ongelmallinen niin kuin käännöksenä, koska sitä kun mä käytän tässä, niin mä itse asiassa niputan kaksi sanaa yhteen. Eli roomalaisessa maailmassa oli kaksi sanaa, niin kuin mitkä meidän kielellä tarkoittaa Jumalaa. Deus ja Dea, Jumala ja Jumalatar, nämä olivat niitä todellisia jumalia, jumaliksi syntyneitä.
Ja niin kuin vaikkapa tuossa nyt tämä Bonadea, hyvä Jumalatar, yhtenä näistä näin luonnollisesti Venus, Roma ja niin edelleen. Nämä olivat niitä todellisia jumalia, mutta sitten oli Divus ja Diva jumalaksi tulleet. Ja ohessa patsas Rooman ensimmäisestä keisarista Augustuksesta. Siinä hän on itse asiassa niin kuin pukeutunut papiksi. Roomalaisissa riiteissä hän niin kuin pää peitetään, kun tuota rituaaleja tehdään, niin hänen nimensä oli täysin nimi sitten hallitsija, ilman näitä hallitsija-arvonimiä, oli Gaius Julius Divi Filius Caesar, eli Gaius Julius, jumalallisen keesarin poika. Ja niin tämä Caesar oli nimenomaan Divus. Hänestä ei tullut Deus. Tämä myöhemmässä vaiheessa, kun tämä Rooman keisarinvalta muuttuu absoluuttisemmaksi, niin silloinhan tulee ruvetaan käyttämään nimenomaan tätä Deus-sanaa keisarista, jumalallista keisarista jo, mutta siinä sitten jo tosiaan loikataan johonkin muuhun. Mutta tosiaan nämä, että josta tulee jumalia tai julistetaan tai tehdään jumalia, nämä oli niin kuin eri asia kuin jumaliksi syntyneet. Ja Roomassa tämä Augustus, hän omassa propagandassaan esiintyi tämmöisenä tasavallan palauttajana. Se oli tasavaltalaisen hallinnon restauraatio, jossa palataan sitten niin kuin näihin perinteisiin arvoihin. Mutta todellisuudessa tämä Augustuksen reformit oli tämmöinen konservatismiin naamioitu radikaali uudistus, jossa pistettiin myös se uskonnollinen kenttä uusiksi, vaikka virallisesti niin palautettiinkin sitä vanhaa ja esiinnyttiin tämän tasavaltalaisen hallinnon ikään kuin sen kultakauden palauttajana. Augustussa itse tosiaan ei mitään niin kuin jumalallisia arvomerkkejä ja arvonimiä itsellensä ottanut, ja virallisesti oli vain ensimmäinen yhdenvertaisten joukossa, mutta uskonnollisessa mielessä tosiaan sitten vakiinnutti heti välittömästi tämän jumalaksi julistamisen käytännön, eli apoteoosin. Sehän alkoi siitä, että kun hänen adoptioisänsä Julius Caesar murhattiin, adoptio tapahtui testamentissa, tämä sysäsi nuoren Octavianuksen välittömästi Rooman politiikan eturiviin ja toi hänelle sitten Julius Caesarin uskollisten sotilaiden kannatuksen, niin hän sitten sisällissotien ja valtakamppailuiden kautta nousi keisariksi ja pystyi tämän uuden hallintojärjestelmän vakiinnuttamaan, koska hallitsi niin kauan, että kun hän sitten vanhana miehenä kuoli, niin siellä ei enää niitä tasavallan kokeneita ihmisiä enää ollut, joilla olisi sitä muistikuvaa ollut, ja ne vanhat, millä oli jotain, niin muistivat sen tasavallan loppusuoran, niin vaaralliset ja veriset ajat, ja vakiintunut valta siinä sitten näyttäytyi hyvälle. Mutta hän tosiaan julistutti sitten tämä adoptioisänsä Julius Caesarin jumalaksi, ja syntyi tämä ajatus apoteosista, jumalaksi tulemisesta. Se toki oli vanhempi tämmöisenä konseptina nimenomaan se, että nämä poikkeukselliset yksilöt niin pystyvät nousemaan Jumalan joukkoon, mutta tämä niin kuin vakiintui. Kaikki keisarit julistetaan jumaliksi lähtökohtaisesti, jos ei ole erityistä syytä toimia toisin, ja vaihtelevassa määrin sitten myöskin nämä keisariperheeseen kuuluvat tärkeimmät ihmiset. Ja tuossa näkyy sitten muistaakseni Antonius Piuksen jumalaksi tulo, jossa hänen tämä genius, eli suojelushenki voisi olla sille semmoinen käsite, niin se vie, tämä nuori mies, siivekäs nuori mies sitten vie Jumalten joukkoon tämän Antonius Piuksen ja hänen vaimonsa itse asiassa tuossa kuvassa. Muistaakseni toi on Antonius Pius, mutta joku näistä verrattuna varhaisista keisareista joka tapauksessa. No tämä, että vakiintuu tämmöinen niin kuin jumalaksi julistaminen ja sitten sitä aletaan tekemään sitten myöskin oikeastaan kritiikittä siinä vanhassa
maailmassahan ne oli nimenomaan tämmöisiä poikkeushommia, että tapahtuu tällaista, ja ne oli sitä niin kuin myyttien ja mytologioiden aikaa. Että Herkules, Herakles oli ne urotekonsa tehnyt, ja nyt ollaan kuolevaisten maailmassa, niin eihän tämä ollut semmoinen, mikä olisi ihan purematta nielty. Ja tästä on sitten säilynyt vähän sellaisia niin kuin irvailuja näistä hommista, joista tunnetuin on tämä Senecan teksti, eli tämä stoalaisen filosofin tämmöinen satiirinen teksti, Apokolokuntosis divi Claudi, jumalallisen Claudiuksen kurpitsaksi muuttuminen. Ja tämä oli sellainen satiirinen teksti, jossa itse asiassa tämä, että mitä ihmettä tämä kurpitsa, mihin se viittaa, sitä ei tiedä, koska se on säilynyt vain osittain, että viittasiko se siihen, että Claudiuksesta vähän sanottiin ilkeämielisesti, että missä on tyhmä kuin kurpitsa, tai mikä se nyt olikaan, mutta tämmöinen kertomus joka tapauksessa, jossa sitten se keisari lähtee sinne jumalten juttusille, ja se ei oikein menekään se jumalaksi tuleminen ihan niin hyvin kuin mitä olisi pitänyt tehdä, mutta valitettavasti emme tiedä, että mitä siinä loppujen lopuksi tarkalleen ottaen nyt käy, mutta siis, että sille irvailtiin jo niin kuin ensimmäisen vuosisadan puolessa välissä, että tämmöinen homma, että siitä tuli tämmöinen niin kuin automaatti, ja Claudius tosiaan hallitsijana oli jo sellainen, että häntä nyt ei millään mittarilla ehkä nyt voitu pitää sellaisena erityisyksilönä, joka olisi voitu julistaa jumalaksi. Se, että keisarin asema oli vahva ja ensimmäisen keisarin Augustuksen homma sinänsä heitä vastaan ei kyllä roomalaisessa julkisessa keskustelussa juurikaan uskallettu hyökätä. Toki sillä epäsuorasti kaipaantiin sinne tasavallan maailmaa ensimmäisellä ja toisella vuosisadalla vielä mutta niin kuin heidän henkilöä vastaan ei sillä hyökätty. Mutta myöskin tämä ihmisyyden ja jumaluuden raja oli sillä mielenkiintoinen, että myös elävät ihmiset saattoi hetkellisesti olla. Ja niin kuin tämähän oli keisarikulttia vanhempi juttu, että sotapäällikkö, joka sai oikeuden triumfiin, niin hänhän oli siinä vaunuilla ajaessaan, kun hänen päänsä yllä pidettiin laakeriseppelетtä, niin hän oli Jumala sillä hetkellä. Mutta siinä tämä perinteisen tavan mukaan tämä laakeriseppelen pitäjän tehtävä oli kuiskia korvaa ja muistaa siitä, että hän on kuolevainen. No tästähän tuli triumfien viettämistä, tuli sitten keisarivallan aikaan sitten keisareiden yksinoikeus, koska käytännön syynä se, että liian karismaattiset sotapäälliköt olivat tasavallan loppusuoralla sitten aiheuttaneet ongelmia, ja tietysti sitten keisarit eivät halunneet tällaisia potentiaalisia haastajia, niin triumfeista tuli sitten keisarin yksinoikeus. Mutta tosiaan se, mikä on jumalallista ja maallista, niin sen rajat oli häilyviä monella tavalla, ja ne jumaluudet oli läsnä ihan kaikkialla, jokaisessa elämän osa-alueessa, yksityisestä perhe-elämästä sinne valtiovallan toimintaan. Toisaalta sitten, mikä niin kun erosi siitä, että mikä on näiden Lähi-idän uskontojen ajattelun maailmalta perustuva jumalasuhde, oli se, että miten ihmiset toimi suhteessa Jumaliin. Ja se itse asiassa, niin kuin mikä tuossa aikaisemmin tuli todettua, että valtion menestys, sitä selitettiin Jumalten suosiolla, vastoinkäymisiä sillä, että jotain jumaluutta oltiin loukattu tai ei oltu kyllin hyvin. Ja sitten niin kuin valtion toimesta voitiin määrätä tämmöisiä lepytysrituaaleja ja muuta. Mutta sitten se, että mikä se oli se henkilökohtainen niin kuin uskonnollinen suhde, niin se oli tietyllä tavalla voisi sanoa, että tämä oli niin kuin kaupankäyntiä. Et tässä on niin kuin, mikä on säilynyt, tällainen votiivilahja, jossa Tykho-niminen mies kiittää Hygieiaa ja Asklepiusta siitä, että on niin kuin tämmöinen jalkavaiva parantunut. Nämä votiivilahjat oli niin kuin hyvin keskeisessä roolissa, ja ne oli oikeastaan niin kuin yksi niistä
niin kuin yksi päätavoista, miten ihmiset asioi jumaluuksien kanssa. Se toinen oli tietysti se, että toteutetaan tietyissä tilanteissa rituaalit oikealla tavalla, vuodenkierron, elämänvaiheiden ja siirtymäriittien osalta, mutta sitten se toinen oli nämä votiivilahjat, joita oli oikeastaan kahdenlaisia, että niin kuin niitä voitiin antaa Jumalalle tai jumalille, ja toivottiin, että nyt sitten tulisi suosiota, tai sitten ne oli tämmöisiä lupauksia, niin kuin esimerkiksi koko joukko temppeleitä on säilynyt, josta on löytynyt nämä perustamiseen liittyvät tekstit, että niin kuin on luvattu rakentaa temppeli, jos jotain. Eli esimerkiksi useampiakin tämmöisiä sotapäälliköiden rakentamia temppeleitä niin kuin tiedetään, että ne on sillä tavalla, että jos tästä tulevasta sotaretkestä tulee menestyksekäs, rakennan temppelin Marsille. Tai niin kuin on tällaisia, että on kulkutauti päättynyt, niin sitten kun se on päättynyt, niin sitten on rakennettu parannuksen Jumalan temppeli. Eli on annettu lupaus, että jos Jumala tekee jotain, niin minä teen jotain. Tai sitten, niin kuin tästä esimerkki, tai sitten mitkä oli just parannukseen ja lääkintään liittyvistä hyvin tavallisia, että annetaan se, niin kuin se lahja. Näitä on säilynyt tällaista esineistöä paljon, että niin kuin sairaat ihmiset vie temppeliin jonkun, jos on silmävaiva, niin se on tällainen poronssista tehty silmä tämmöisiä on säilynyt, raajoja ja niin edelleen, jolloin annetaan jotain ja toivotaan sitä vastapalvelusta. Tai uhrataan eläimiä, niin kun, ja toivotaan, että se uhri on tyydyttävä Jumalan näkökulmasta, saahan se vastapalvelus. Eli se oli tällaista niin kun kaupankäyntiä tietyllä tavalla, että ihmisellä on rooli, Jumalilla on roolinsa, ja sitten se on sitä niin kun, tietyllä tavalla, niin kun, että ihmisillä on velvollisuuksia, ja sitten ajatellaan, että Jumalillakin niitä. Perhe oli Roomassa sitten ikään kuin se yhteiskunnan perusyksikkö. Tosin muistan sen, että se familias tarkoitti sitä kotitaloutta, sisältäen myöskin kaikki verisukulaiset, palvelusväen plus sitten orjat ja joissain tapauksissa myöskin sitten nämä klientit. Ja roomalaisille oli tosi tärkeä tämmöinen niin kuin käsite kuin mos maiorum, mikä voisi sanoa, että esi-isien tavat tai perinteiset tavat. Ja se perhe niin kuin nähtiin siinä sellaisena näiden tapojen, miten se siirtyy ja välittyy sitten sukupolvelta seuraavalle. Roomalaiset usko hyvin vahvasti sen, nomen est omen, nimi on enne, että niin kuin ne esi-isien hyvät ja huonot ominaisuudet näkyy niissä seuraavissa sukupolvissa, mutta myös tuo sinne niin kuin velvoitteita. Ja siksi esimerkiksi vaikka hän oli Julius Caesarin henkilökohtainen ystävä, niin Brutus taivuteltiin tähän salamurhahommaan, koska hänen kaukainen esi-isänsä Brutus myös nimeltänsä oli ollut karkottamassa näitä Rooman viimeistä kuningasta. Ja niin kuin esi-isät, heidän kunnioittaminen oli todella tärkeässä roolissa. Monet perhepiirin niin kuin riiteistä ja rituaaleista kytkeytyi näihin. Etruskeillahan oli samankaltaista toimintaa. Me tiedetään, että etruskit esimerkiksi meni kuolleiden haudoille muistelemaan tiettynä päivinä kuolleita. Siellä syötiin, juotiin, kerrottiin näistä kuolleista ihmisistä tarinoita, viettiin niin kuin uhreja. Etruskeilta tulee myöskin tämä kuolinnaamioiden tekeminen, mikä roomalaiset otti, eli näistä kuolleista myös oli kuvia, maalauksia joskus, patsaita joskus. Vahastahan se tehtiin se kuolinnaamio, etruskin kielellä persona oli persona tarkoittava sana siis on se etruskikielipohjainen, joka tulee tästä kuolinnaamiosta. Perhe oli se niin kuin ydin ja oikeastaan niin kuin roomalaisessa maailmassa, joka oli se hyvin hierarkkinen, niin se perheen pää oli se, jonka vastuulla niin kuin oli. Ja roomalaisessa lainsäädännössä ihan oli näistä, että mitkä tämmöiset niin kuin, uskonnolliset kulttimenot on nimenomaan tämän pater familiaksen
niin kuin tehtäviä ja vastuulla ja käytännössä kustannuksella hoidettavia, mitkä on taas sitten niin kuin julkisia. Eli myös tämä, niin kuin, että asiat tulee hoidettua uskonnon ja esi-isien tapojen kannalta oikealla tavalla, niin se oli niin kuin velvoittavaa. Ne tuli sieltä roomalaisesta lainsäädännöstä, niitä käsitellään tämä 12 taulun laissa, on näistä näin, missä on perheoikeutta ja sopimusoikeutta ja rikosoikeusjuttuja ja muuta, mutta siellä on myös tämä näistä näin. Ja jokaisella ihmisellä roomalaisessa ajatusmaailmassa oli tämä suojelushenki, genius, johon viittasi jo siinä tämän jumalaksi tulemisen yhteydessä, joka oli miehen, perheen isäntäinen suojelushenki, joka syntyi ja kuoli sen ihmisen niin kuin samaan aikaan. Naisilla sen vastine oli Juno. Ja tässä on sitten yksi tällainen tasavallan ajan patsas siitä, jossa nimenomaan tämä suojelushenki kuvataan tämän pater familiaksen roolissa. Siinä olisi toisessa kädessä tämä kornukopia, runsauden sarvi ja sitten tällainen niin kuin uhri astia sitten toisessa. Ja taas tässäkin näkyy tämä roomalainen riitti, eli hiukset peitettynä, niin minkä roomalaiset näki siis sitten, heillä oli tämä toinen termi, kreikkalainen riitti, jossa oltiin pääpaljana uskonnollisten toimitusten yhteydessä, ja se oli sitten tämmöinen perus. Mutta siis jokaisella oli tämmöinen suojelushenki, joka eli ja kuoli tämän ihmisen oman elämän aikana, mutta nämä geniukset, jotka siis oli niin kuin yliluonnollisia, mutta ei varsinaisesti jumalia, niin näitä oli roomalaisilla niin kuin ihan joka paikassa. Kaupungin porteilla oli tässä, talot oli tällaisia, kadut oli tällaisia ja niin edelleen. Niin kuin, näitä oli niin kuin myöskin taas niin kuin joka paikassa, ja näiden läsnäolo piti sitten niin kuin tietää ja varoa tietysti sitten loukkaamasta näitä. Ja sitten näitä oli myöskin näitä geniuksia tai vasta niin kuin Juno, niin myöskin tämmöisiä niin kuin abstraktioita, jotka ei ollut niin kuin paikkaan tai henkilöön sidoksissa. Niitä oli erityisesti naisilla. Juno matronalis oli naimisissa olevien naisten suojelushenki. Et ihmisellä oli se oma henkilökohtainen suojelushenki, mutta sitten myöskin tällaisia, mitkä oli taas, niin kuin puhutaan, suuremmasta joukosta. Ja koska roomalaiset itse asiassa niin kuin, se keisarikultin yhteydessä, ennen kuin keisarista tuli tosiaan se elävä Jumala sitten myöhäisantiikin lähestyessä, niin eihän sitä niin kuin elävää keisaria niin kuin voinut tietenkään palvoa, vaan se nimenomaan se palvonnan kohde oli hallitsevan keisarin tämä genius. Ja tämä oli nyt se, missä alkoi hiertämään sitten juutalaisia ja myöhemmin kristittyjä tämä homma. Eli niin kun on säilynyt näitä kristittyjen kuulusteluihin ja kuulemisiin liittyviä juttuja, niin siellähän on nyt, en valitettavasti muista missä tekstissä on se, että niin kuin sanotaan, vai olikohan juutalaiset, nyt on vähän sen verran aika. Juutalainen tai kristitty oli joka tapa kyseessä, että niin kuin voisi rukoilla niin kuin keisarin menestyksen puolesta ja terveyttä ja muuta keisarille, mutta ei niin kuin rukoilla tällä ja tehdä rituaaleja tämän keisarin geniuksen niin kuin sille, koska se olisi ollut epäjumalten palvointa. Eli ennen kuin keisareista tulee eläviä jumalia, niin se oli nimenomaan tämän keisarin suojelushenki, joka oli näiden kulttimenojen kohteena. Ja tämä alkaa jo sitten niin kuin siinä tämän ensimmäisen dynastian aikana. Myöskin ajan kuluessa sitten tämä, mitenkä tätä niin kuin visualisoidaan niin kuin muuttuu. Tuossa on sitten yksi tämmöinen genius Pompejista, joka siivekäs hahmo, ja tämä niin kuin vakiintuu sitten tällaiseksi. Myöskin legioonilla oli omansa suojelushenget, yllätys, yllätys, ja tässä on niin kuin esimerkki siitä, miten on pystytetty sitten tämmöinen votiivialttari 7. legionan Geminan, eli 2. legionan suojelushenki. Ja
näillä oli hyvin vaihtelevat sitten niin kuin roolit, niin kuin mikä se geniuksen merkitys sitten niin kuin oli. Ja tämähän se tulikin jo aikaisemmin näytettyä, mutta tosiaan joo, Antonis Pius oli tämä mikä. Ja siinä sitten niin kuin, tähän taas riippuu, että mitä me uskotaan, mutta tämä genius oli sitten niin kuin tämän kuolleen keisarin sitten mukana sitten viemässä häntä sinne jumalten luo, mistä sitten tämä Senecankin satiiri kertoo. No okei, summa summarum, jumaluuksia oli kaikkialla, niitä oli hyvin erilaisia. Kulttitoiminta tai uskonnollinen toiminta, sitä oli valtiollista, sitä oli perheen piirissä ja siltä väliltä. Se oli hyvin yhteisöllistä. Mut sitten avataanpa sitten vähän tämmöisiä sanoja tässä näin, missä taas mennään maailmaan, jossa tämä roomalainen tapa jäsentää uskontoa ja uskonnollisuutta erosi huomattavasti näistä myöhemmistä monoteistisista uskonnoista. Nimittäin se, mitä roomalaiset tarkoitti, heillä oli 2 sanaa Jumalille, mutta sitten se, että mitä he tarkoitti niin kuin uskonnolla ja kultilla, niin sekin erosi siitä myöhemmästä. Tämä religio, niin se oli nimenomaan tämä tällainen ihmisten ja jumalten välinen yhteys. Se oli tämmöistä yhteiskunnallista. Ja mahdollisesti se tulee ihan sananakin tämmöistä yhteenliittämistä ja sitomista tarkoittavasta sanasta, että se oli niin kuin tämmöinen yhteisöjä koossa pitävä voima, mutta myöskin niin kuin perhe ja ihminen ja niin kuin kansalaiset ja valta. Mutta se oli ennen kaikkea niin kuin religio, oli ihmisten ja jumalten välinen yhteys, jossa se yhteisöllinen ja yhteiskunnallinen aspekti oli tärkeää. Kultus, joka jokseenkin varmasti tulee sanasta, joka etymologisesti kytkeytyy niin kuin samaan, mistä tulee niin kuin viljellä ja vaalia, niin se oli sitä tällaista niin kuin oikeita rituaalisia käytänteitä, miten pitää toimia, mitä on ne tämmöiset ennusmerkit. Alussa totesin, että en lähde sinne ennustamiseen ja muihin, mutta roomalaisilla oli vähän sellainen kaksijakoinen juttu, että toisaalta semmoiseen niin kuin ennustamiseen suhtauduttiin vähän skeptisesti ja välillä niitä ennustajia karkotettiinkin Roomasta, mutta sitten toisaalta niin kuin enteitä nähtiin kaikkialla. Ja siihen kultukseen kuului nämä ennusmerkkien tunteminen ja sen mukaan sitten toiminta, koska jotkut niistä oli sellaisia, että ne edellytti ihmiseltä toimenpiteitä. Jos syntyy epämuodostunut eläin, mitä se tarkoittaa? Kotkien näkeminen, niin Jupiterin lintu oli hyvä merkki. Jos ollaan tekemässä jotain ja nähdään kotka, niin se oli hyvä juttu. Jos nähdään 3 kotkaa, niin menestys on niin kuin lähes varma. Mutta se oli tämä kulttitoiminta, jos vaikka sitä käytetään tässä, niin se oli se, että niin kuin toimitaan oikealla tavalla, tehdään ne riitit ja rituaalit, mitä liittyy siirtymäriitteihin, elämän eri vaiheisiin, vuoden kiertoon. Ja ne on niin kuin käytäntöä. Ja religio oli tosiaan sitten tämä yhteys Jumalten ja ihmisten välillä, ja näillä pyrittiin siihen jatkuvuuden turvaamiseen ja rauhan ylläpitoon. Kun pidetään huoli religiosta ja kultuksesta, saavutetaan pax deorum, Jumalten rauha, niin, joka on rauha ihmisten ja jumalien välillä, niin se on niin kuin se side, mikä pitää se yhteiseksi. Ja sama homma, että se yksi yksikkö on se perhe, familias laajempana kuin meillä, yhteisö siinä ympärillä ja valtio. Et se tavoite on niin kuin rauha ja jatkuvuus, koska näillähän kulteilla ei ollut mitään niin kuin helvettiä pelottelemassa eikä paratiisia niin kuin luvassa, vaan se oli nimenomaan siinä niin kuin tässä maailmassa ja ihmisten elämän tulevaisuudessa ne vaikutukset, miten tämä homma niin kuin toimii tai ei toimi.
kyse oli yhteisön jatkuvuudesta. Ja siksi niin kun nämä taas, mitkä uhkasi tätä ja uhmasi tätä, niin ne nähtiin, kun ne uhkaa sitä yhteisöä, valtiota ja yhteiskuntarauhaa. Eli esimerkiksi nämä kristityt, jotka kieltäytyi valtiollisista kulttitoimista, ne uhkasi tätä jumalten rauhaa. Kristittyjen vainojen syy ei ollut se, että roomalaiset olisi halunnut, että kristityt uskos eri tavalla, tai roomalaiset olisi uskonut, että heidän jumaluet on oikeita, noin on vääriä, ei, vaan se, että tämä kristittyjen toiminta uhkasi tätä jumalten rauhaa ja tuo sen vihan päälle. Ja itse asiassa myös 300-luvulle mennään 400-luvun alkuun, jolloin kristiusko on jo tosi vahvassa asemassa ja nousee sitten lopulta ainoaksi sallituksi kultiksi, niin se yksi niin kuin vääntö, mitä siellä käydään, niin on se, että kun se aika on levotonta, on sotia, Rooma kärsii tappioita, niin että ne kristityt on sen aiheuttaneet, koska he on rikkoneet tämän Jumalan rauhan, koska kristinuskon kanssa käsi kädessä, kun se vahvistuu, niin Rooma heikkenee. Tämä Augustinuksenhan tämä Jumalan valtio, niin sehän on oikeastaan tämmöinen teos, jossa niin perustellaan, että ei se nyt ole tämä kristittyjen vika, se, että Roomalle on näin käynyt ja käymässä. Sehän tulee tämän Rooman ensimmäisen ryöstön jälkeen hyvin nopeasti saa valmiiksi. Mutta sitten semmoinen, mitä me emme ihan niin kuin tiedä, mutta kun viitteitä tähän on niin pitkältä ajalta, useamman vuosisadan aikana, että niin kuin, mitä todennäköisemmin niin kuin roomalaisilla ei ollut semmoista niin kuin käsitystä, että olisi nämä erilaiset tavat uskoa ja uskomukset, olisi ollut tämmöisiä niin kuin erillisiä uskontoja. Ja tämä näkyy niin kuin ihan kielessäkin, että sitten kun me otetaan tämä termi religio ja siitä monikko religiones, niin se ei tarkoitakaan, niin kuin se muuttuukin se merkitys, se tarkoittaa silloin näitä erilaisia tapoja niin kuin hoitaa näitä kulttikäytänteitä, ei niin kuin erilaisia uskomusjärjestelmiä. Ja pitkään myös juutalaisetkin oli henoteisteja, eli heillä oli se oma yksi jumalainen uskontonsa, mutta ei kyseenalaistaneet ja kiistäneet sitä, etteikö ne muiden kansojen jumalat olisi myös jumalolentoja. Ja tämähän on siinä kristiuskon varhaisessa vaiheessa myöskin se, että miten nämä kristityt suhtautuu sitten näihin pakanallisiin uskontoihin, että siellähän on ristiveto, että onko ne jotain niin kuin demoneita ja muuta, vai onko ne sitten vaan tämmöistä kuvainpalvontaa, että kristityillä ei ole semmoista koherenttia oppia siinä alkuvaiheessa tämän osalta. Mutta että vaikuttaa sille, että niin kuin roomalaiset ei nähnyt sillä, että niin kuin sitä maailmaa niin, että se olisi jakaantunut niin kuin eri uskontoihin. Mutta sitten siinä vaiheessa, kun mennään myöhäisantiikkiin, niin 200-luvun kriisi, jossa Rooma heikkenee voimakkaasti ja hetkellisesti hajoaa 3 osaan, niin se on sen vanhan uskonnon semmoinen myöskin kriisiytymisen aika, jolloin sen sellainen asema ja dynamiikka alkaa heikkenee. Samalla sitten nämä uudet kultit haastaa sitä, kristinusko niin kuin loppujen lopuksi nousee voittajaksi, mutta siellä on egyptiläisperäinen ISIS, jumalattaren palvonta leviää, idästä tulee mitralaisuus, joka on saanut vaikutteita persialaisista uskonnoista. Mitrahan on siellä tämmöinen vähäisempi jumalolento niin kuin ihan zarathustralaisessakin järjestelmässä ja niin edelleen. Siinä vaiheessa se alkaa sitten roomalaisetkin nähdä ikään kuin erilaisia uskontoja, kun ne uskonnot kehittyy siihen, että ne alkaa olla niin kuin toinen toisensa kyseenalaistavia. Mutta se tulee vasta sitten huomattavasti myöhemmin, että uskonnot alkaa nähdä myöskin, että ne on niin kuin sitä ainoaa oikeaa totuutta, mitä ne edustaa. Mutta siinä suurvalta-aika, Pax Romana-aika, niin vaikuttaa sille, että roomalaiset ei oikein niin kuin nähnyt, että nämä on niin kuin eri juttuja, ja varhaisimmissa lähteissä myöskin roomalaisille, niin kristityt nähtiin vain tämmöisen juutalaisuuden suuntauksen. Ja se toki tietysti mielessä oli. Ja tämä religio myöskin tarkoittaa filosofiassa tätä
oppisuuntia. Eli kun oli niin kuin platonismi, josta kehittyi uusplatonismi, joka oli jo melkein uskonto, oli epikurolaisuus, oli stoalaisuus tämmöisinä niin elämäntaitohommina, niin latiinankielisessä maailmassa yleisimmät sanat, mitä niistä käytettiin, oli religio ja skola. Koulu tai sitten tämmöinen niin kuin uskonto. Mutta kun taaskaan se ei tarkoita sitä meidän samaa kuin mikä se meillä oli. Tämä aikaisemmin mainittu Seneca, hän oli niin kuin stoalainen, ja stoalaisuus oli ensimmäisellä vuosisadalla Rooman valtakunnassa ja toisella vuosisadalla. Voisi sanoa, että se oli hyvin tämmöinen niin kuin valtiofilosofia. Monella tavalla samanlaisessa asemassa kuin mitä konfutselaisuus oli ja taas modernilla ajalla enenevässä määrin on, niin tuolla Kiinan suunnalla, että stoalaisuus se oli myöskin religio, tämä stoalaisuus, kun siitä käytettiin skola tai religio. Eli nämä sanat ei tarkoittanut sitä, mitä ne meille tarkoittaa, eikä ne rajatkaan taas niin kuin piirtynyt samalla tavalla, miten sitten tämmöisen monoteistisen maailmankuvan maailmassa. Roomalaisilla myöskin, kun niin kuin näiden pelastususkontojen mukanahan tulee se ajatus siitä, että se on niin kuin henkilökohtaiset ansiot määrittää sen, että onko taivaspaikka luvassa vai mennäänkö helvettiin. Niin tämä oli roomalaisille erikoinen konsepti. Roomalaisille tämä kyse oli siitä, että tämä pari oli ortodoksia ja ortopraksia. Ortodoksia tarkoittaa niin kuin oikeaa oppisuutta, eli sitä niin kuin uskomista. Ja se ei ollut roomalaisille se juttu, koska ne jumalat oli olemassa, ne vaikutti elämään, ja niiden kanssa piti niin kuin pärjätä, riippumatta siitä, että mitä sä uskot. Niin roomalaisten se juttu oli ortopraksia, eli tämä oikein toimiminen. Ja tässä on keisari Marcus Aureliuksen reliefi, missä hän on Jupiterin ylipappina valmistautumassa uhraamaan härän. Ja niin Rooma keisarilla oli tosiaan tämä Pontifex Maximuksen arvonimi ja tärkeä rooli näissä niin kuin kulteissa. Ja nämä valtiolliset rituaalit oli hyvin tärkeitä. Ja ne oli nimenomaan sitä yhteisön jatkuvuutta, valtion jatkuvuutta. Keisarin täytyy tehdä tietyt asiat tietyllä tavalla. Ja tässä ollaan nyt uhraamassa sitten Jupiterille. Marcus Aurelius oli stoalainen. Ja hän kirjoitti näitä tekstejään, joita ei ole koskaan tarkoitettu julkaistavaksi, vaan hänen kuolemansa jälkeen sitten julkaistiin. Suomennettuna on se Itselleni nimellä käännetty erinomainen käännös näistä, jotka oli tämmöisiä stoalaisia pohdintoja. Niin tämä Marcus Aurelius on hyvin mielenkiintoinen tapaus noin niin kuin äkkiseltään, koska hänen ajatuksessaan on tämmöisiä jopa niin kuin agnostisia piirteitä. Mutta samaan aikaan hän oli niin kuin harras ja näiden roomalaisten riittien toteuttaja, ylläpiti niitä perinteisiä kulttitoimintoja, osallistui niihin, mutta se oli nimenomaan se, että tämä ortopraksia oli se tärkeä juttu. Että asiat tehdään oikealla tavalla, mos majorum ylläpidetään, keisari valtion johtajana ylläpitää niitä valtiollisia uskonnollisia rakenteita, koska ne ylläpitää sitä Jumalten rauhaa, koska ne ylläpitää sitä jatkuvuutta. Ja tässä on Marcus Aureliukselta sitaatti, niin kuin, joka on nimenomaan tämmöisiä omia pohdintoja siitä niin kuin elämisestä ja siitä niin kuin jumalista. Hänellä löytyy niin kuin koko joukko muita, mutta elää hyvää elämää. Jos jumalia on olemassa, he ovat oikeudenmukaisia, he eivät piittaa siitä, kuinka jumalille omistautunut olet ollut, vaan he kohtaavat sinut noudattamiesi hyveiden mukaisesti. Jos on vain epäoikeudenmukaisia jumalia, sinun ei olisi pitänyt halutakaan palvoa heitä, ja jos jumalia ei ole, niin sinuakaan ei ole, mutta olet elänyt jalon elämän, joka jatkuu rakkaidesi muistoissa. Eli niin kun, käytännössä niin tämmöinen agnostinen toteamus tästä niin jumaluudesta, mutta samaan aikaan puhutaan miehestä, joka ylläpiti näitä valtiollisia rituaaleja ja oli nimenomaan tämän perinteisen roomalaisen järjestyksen niin vaalia. Ja tämä ortopraksia
asioiden oikein tekeminen oli se tärkeä juttu. Tässähän itse asiassa, jos näitä elämäntaitofilosofioita pikku sivuaskel otetaan, niin tässähän on semmoinen hiveen tämmöistä niin kuin epikurolaista jopa siinä, mutta epikurolaisethan oli sitten, pitivät jumalten, olivat materiaalisteja, eivät uskoneet siihen, että on mitään yliluonnollista olemassa, ehkä jotain ihmistä mahtavampia olentoja, mutta ei ole niin kuin syytä palvoa mitään tämmöisiä olentoja. Mutta Marcus Aurelius oli hyvä toisenlainen näkemys asiaan. Mutta tosiaan nimenomaan tämä roomalainen ortopraksia, että vaikka ei olisi sitä oikeaa oppisuutta, uskoa, ortodoksia, niin silti se ortopraksia on tärkeä. Ja tämä nimenomaan taas ylläpitää se yhteiskunnan jatkuvuus, yhteiskunnan säilyvyys ja sitten jumalten rauha valtiossa, rauha yhteisössä, rauha perheissä. No, sitten tämä roomalaisilla oli myöskin tämä termi pietas, joka on tämmöinen niin kuin hurskaus ja sen vastakohta sitten, mutta tämä ei ollut pelkästään niin kuin uskonnollinen, vaan se oli nimenomaan myöskin niin kuin maallista. Ja ne oli niin kuin yhtä aikaa niin kuin molempia, jossa niin kuin oli se, että piti niin kuin tämmöinen kunnioittava suhtautuminen niin kuin, ja tämä hierarkinen maailma. Lapset suhteessa vanhempaan, perheen päähän, paterfamiliaksi, elävät suhteessa esi-isiin, kansalaiset suhteessa valtioon, ihmiset suhteessa Jumaliin. Ja niin kun, että se maailma pysyy niin kun järjestyksessä, että pysty niin kun mitään palikkaa, sä et pysty sieltä niin kun poistamaan, että se kokonaisuus ei ala niin kun siitä kärsiä. Ja jos joku näistä elementeistä niin kun ei toteudu, niin religio neglecta, laiminlyöty, silloin on laiminlyöty sitä sidettä ihmisten ja jumalien välillä. Ja silloin tulee niin kuin ongelmia. Ja taas tästä päästään siihen, että miksi ne kristityt alkoi aiheuttamaan närästystä siinä vaiheessa, kun niin kuin heidän määränsä alkaa kasvamaan merkittäväksi. Koska he laiminlyövät niitä velvollisuuksia. Ei roomalaiset vaatinut, että olisi pitänyt kristittyjen uskoa siihen Jupiteriin ja muihin, vaan se, että he osallistuu osaltansa niihin julkisiin rituaaleihin, osoittavat lojaliteettia keisarille ja niin edelleen. Ja Rooman menestys oli jumalten suosion ansiota, ei tosiaan sen oikean uskonnon. Mutta sitten kun myöhäisantiikin aikana sitten alkaa tämä uskontojen välinen pudotuspeli ja kilpailu kiristymään, niin silloin sitten tämän tyyppisiä ajatuksia alkaa tulla. Mikä tässä on tämä kuva, niin siinä on roomalainen kolikko, ja siinä on tämän voitonjumalattaren Victorian patsasta kuva. Roomassahan oli, Rooman senaatissa oli tämän senaatin niin kuurian rakennuksessa, siellä oli tämä Victorian alttari ja patsas, jotka olivat ehkä sama asia, ehkä eivät, mutta yksi tällainen debaatti, mitä käytiin siellä 300-luvulla, kun tämä kristinuskon asema vahvistui, että minne tämä patsas ja alttari, tai patsas tai alttari pitäisi niin kuin laittaa, ja tämä, että se poistettiin sieltä, niin nähtiin yhtenä niin kuin Rooman turmion niin kuin tekijöinä, koska no onhan se, kun poistetaan voitonjumalattaren patsas ja historiassa niin kauan kuin se siellä on ollut, Roomalla on mennyt hyvin ja sitten alkaa mennä todella huonosti, niin syy- ja seuraussuhde on aivan selvä. Se palautetaankin ainakin kertaalleen sinne ja poistetaan taas. Mutta siinä on nimenomaan taas, että vaikka kristinusko 300-luvun lopulla alkaa olla niin kuin valtauskonto Rooman kaupungeissa, niin toisaalta maaseudulla se ei sitä ole, ja vanha yläluokka, senaattorisääty on hyvin pitkälle vielä pakanallisia siinäkin vaiheessa, kun kristiusko muuten on kaupungeissa vahvistunut. Mutta tosiaan, ja Rooma sitten 400-luvun alussa ryöstetään, niin siinä semmoinen tietyllä tavalla tämän debaatin loppukaneetti on monen tämä Augustinuksen Jumalan valtio, joka on tämmöinen filosofis-uskonnollinen vastaus
ei pelkästään, mutta suurelta osin vastaus niihin syytöksiin, että miksi tämä Rooman vaikeudet ja niin pääkaupungin ryöstö, niin miksi ne ei ole kristittyjen syytä? Ja miksi itse asiassa ei ole mitään syytä sinänsä niin kuin huolestuakaan siitä, että näin on niin kuin päässyt tapahtumaan. Mutta 400-luku sitten tulee, niin loppusuorahan on sitten tämän kristinuskon voiton kulkua. Silloin myös sitten niin kuin aletaan tätä pagana-sanaa käyttämään sillä tavalla, mitenkä me sen ymmärrämme. Paganorum tarkoittaa kirjallisesti maalaisia, ja sen juuri on siinä, että kristinusko leviää kaupungeissa ensin niihin paikkoihin, missä on juutalaisia, ja sitten ylipäätään kauppareittejä myöten ja hyvien yhteyksien kautta lähetyssaarnaajinkin levittäminä kaupunkeihin. Ja siinä vaiheessa, kun kristinusko on ainoa sallittu valtio, niin uskonto, niin vielä suurin osa maaseutuväestöstä on sitten vanhojen jumalien seuraa. Mutta oikein, käännetäänpä kelloa taaksepäin sinne kuitenkin suurvalta-ajalle, niin tämä suhtautuminen näihin uskontoihin oli myöskin sellainen, että tarvittaessa niin kuin jumaluuksia tuotiin niin myöskin Roomaan. Sanoin silloin aikaisemmin siinä, että kun ne valtakunnan kohtaamat vaikeudet nähtiin, että nyt on joku sen Jumalan rauhan rikkonut ja nyt pitäisi keksiä mitä tehdään, niin silloinhan niin kuin Rooma tasavallan aikana varsinkin, mutta myöskin vielä keisarivallan aikaan, niin kuin siellä ihan pohdittiin sitä, että mitä jumalia tässä nyt niin kuin pitäisi lepyttää. Ja esimerkiksi kun siinä tasavallan aikana Roomaan iski paha kulkutauti, niin silloin isolla Tiberiinan saarelle, missä oli tämä vanha Tiberjoen ylityspaikka, niin sinne perustettiin sitten Asklepioksen temppeli, kun oltiin konsultoitu näitä orakkeleita, että mitä niin kuin pitäisi tehdä. Samalla tavalla itse asiassa roomalaiset myöskin joitakin näitä jumalia toivat näiden vallotussotien myötä sinne Rooman kaupunkiin. Niin kuin symbolisesti perustetaan temppeli ja ikään kuin otetaan osaksi se vallotettu alue myöskin uskonnollisessa mielessä, absorboidaan se sitten osaksi näitä roomalaisia käytäntöjä. Rooman historiassa myöskin siinä on semmoinen yksi aaltoliike, mikä on nähtävissä läpi sen tasavallan aina sitten sinne kristinuskon valtakauteen, että onko semmoinen varautunut ja konservatiivinen suhtautuminen vieraisiin uskontoihin ja vaikutteisiin ja sen vanhan järjestelmän muuttumiseen, vai onko sitten tällainen omaksutaan ja mennään eteenpäin ja uudistetaan. Et esimerkiksi Augustus propagandasta huolimatta nimenomaan oli uudistaja, mutta pitkään hänen jälkeensä sitten niin kuin pyrittiin pitäytymään siinä. Vilkaistaan vielä sitten näitä vieraita kultteja. Rooma, kun se nousi suurvalta-asemaan kolmannen ja toisen vuosisadan aikana ennen ajanlaskun alkua, niin ne ensimmäiset valloituksethan oli alueita, joissa törmättiin etruskeihin ja kreikkalaisiin lähinnä. Ja tämä tarkoitti sitä, että uskonnollisessa mielessä niin kuin ei tapahtunut mitään kauhean erikoista. Että etruskit oli vaikuttanut Roomaan hyvin voimakkaasti, latinalaisia heimoja vanhempi korkeakulttuuri, sieltä tuli paljon juttuja, ja kreikkalaiset taas sitten se Etelä-Italia, Sisilian alueet, itäinen Sisilian alue, niin ne oli Magna Graecia, Suurkreikkaa, hyvin pitkälle joko kreikkalaistunutta tai kreikkalaisten asuttamaa aluetta tai sellaista, missä se vaikutus oli voimakasta, niin tämä ei tuonut sinänsä niin kuin mitään kauhean isoja juttuja. Oikeastaan kreikkalaisista kulteista ainoastaan tämä Bakuksen kultti kiellettiin tasavallan aikana, koska siihen liittyi tämmöisiä ekstaattisia rituaaleja, mitkä oli niin kuin roomalaisesta konservatiivisesta ja hillitystä näkökulmasta. Nämä Bakkantien rituaalit oli riettaita ja hurjia ja jopa pelottavia, niin Bakkantien rituaalit ja Bakuksen kultti niin kuin kiellettiin. Se oli tämmöinen niin kuin
voisi sanoa, että poikkeus vahvistaa säännön. Mutta alkuvaiheessa tosiaan oli hyvin niin kuin roomalaisten näkökulmasta tuttuja nämä uskonnot, ja ne oli olleet niiden kanssa tekemisissä ja omaksuneet ennen kuin ne vallotti näitä etruskialueita tai kreikkalaisia alueita. Mutta sitten kun se suurvalta-aika alkaa, niin roomalaiset levittäytyy nopeasti ihan uusille alueille. Pohjoisessa kelttialueet, kelteillä on ihan omat uskomusjärjestelmänsä, mukaan lukien mahdollisesti ja todennäköisesti ihmisuhreja. Karthagoa vastaan soditaan. Karthagon Pantheon on Lähi-idän tuomisia. He on näitä foinikialaisia, nykyisen Libanonin, Syyria ja Israelin rannikkoalueelta kotoisin olevaa kanssa. Ja nämä karthagolaiset on itse asiassa tässä foinikialaisessa kulttijärjestelmässä niitä vanhassa pitäytyneitä. Nimittäin kun 500-luvulla ennen ajanlaskun alkua persialaiset vallottaa sen Levantin alueen, niin siellä lopetetaan esimerkiksi nämä ihmisuhrirituaalit. Raamatustahan löytyy nämä Molokin viittaukset, Molokin kita, näihin kanaanilaisten ihmisuhrirituaaleihin liittyviä kuvauksia. Kanaanilaiset on siis Raamatun terminille foinikialaisille, mutta nämä Karthagon porukka itse asiassa jatkaa näitä. Sinne ei persialaisvalta ulotu ja siitä tulee mahtavin foinikialaisvaltio, mitä on koskaan ollut, vaikka vuosisatojen aikana se kielellisesti ja kulttuurisesti siitä jonkun verran muista foinikialaisista niin kuin eroaa. Ja siellä niin kuin ihmisuhreja jatketaan siihen roomalaisvaltaan saakka, ja mahdollisesti on myös arkeologisia löytöjä, että itse asiassa niin, ehkäpä roomalaisvallan jälkeenkin salaa, mutta että vielä sen ihan niin kuin näiden puunilaissotiin loppusuoralla tämä Karthagon alueella ilmeisesti tehdään kaikkein eniten ihmisuhreja. No, siellä halutaan levyttää omaa Jumalaa. Mutta miten nämä roomalaiset sitten suhtautuvat näihin vieraisiin kultteihin, jotka selkeästi on niin kuin ei-tuttuja, ei-latinalaisia, ei edes etruskien tai kreikkalaisten hommaa, niin siinä on muutama sellainen peruslähtökohta. On se esi-isien tavat, mos maiorum, kreikkalais-roomalainen perusta. Sopiiko se siihen? No, sopiiko se kultti roomalaisen uskontokäsityksen uskoharjoittamiseen? Tämä on se, mikä menee Bakkantien kanssa. Ekstaattisia rituaaleja, tanssitaan musiikkia, yöllä tapahtuu asioita, leviää huhuja ja hillitöntä käyttäytymistä, mikä se. No se kielletään. Toisaalta sitten se, että niin kun Rooma, kun se vallottaa, niin se on hyvin nopeasti tilanteessa, jossa nämä latinalaisetkin, vaikka siihen nämä niin kuin varsinaisten roomalaiset ohella laskettaisiin kaikki latinalaiset kansat mukaan, niin he on pieni vähemmistö omassa maassa. Se on monikulttuurinen todellisuus, ja missä eletään, ja kun ei ole taaskaan sitä ajatusta siitä, että se oma uskonto on ainoa, niin pitää niin kuin valita se suhtautuminen. Ja käytännössä suurimmalta osin niin kuin roomalaiset ei juuri piittaa siitä muiden kulttitoiminnasta. Mutta se muutos on vakio, eri aikoina tapahtuu eri asioita, ja keisarivallan aikaan sitten niin kun näkyy keisareiden mieltymyksiin liittyviä. Se tunnettu homma on se, että osa keisareista on kristityille hyvin ikäviä. Nero pahamaineinen, vaikka Neron vainot on niin kuin myöhempiin vainoihin näin mitättömiä, mutta hän aloittaa sen. Diokletianus oli myös paha. Mutta toisaalta sitten niin kuin Rooman suhteessa, että osa näistä niin kuin keisarit oli tämmöisiä, mitä kutsuttiin filhelleneiksi, kreikkalaisuuden rakastajiksi, jolloin se kreikkalaisen kulttuuriasema vahvistui ja muuta. Osa oli taas konservatiivisempia roomalaisia ja niin edelleen. No se, mikä oli sitten sitä, että missä ne sukset meni niin kuin ristiin, oli se, että sellaiset, jotka oli liian vieraita niin kuin roomalaisille, tämmöisen selkeän ei-roomalaisia, juurikin nämä mainitut bakkanaalit ja bakkantit, mutta myöskin nämä Gallian druidit. Druidithan on sellainen, että koska ne oli niin kuin kelttikulttuurin ja vastarinnan ytimessä, niin tämähän oli sitten niin kuin roomalaisille aika semmoinen tukahutettava homma. Roomalaisessa propagandassahan druideja syytettiin ihmisuhreista. No,
mitä ilmeisemmin siinä mittakaavassa, mitä ne syyttivät, niin mitä ei harjoitettu monin paikoin, ehkä ei ollenkaan, joissakin paikoissa ajan kanssa. Mutta että mitä tämä romaani taas roomalaisuus piti sisällään, niin siitä näkökulmasta niin liian vieraa. Mutta Bakkuksen palvontahan saapuu aikanaan Rooman valtakuntaan, eikä sitä tukahuteta sitten niin itäisillä alueilla, missä se on vakiintunut kreikkalaisten osaksi ja niin. Sitten tämä roomalaisesta näkökulmasta laittomat hommat. Roomalaisethan eivät oman propagandansa mukaan harjoittaneet ihmisuhreja. Ja periaatteessa eivät harjoittaneet, mutta roomalaisessa toiminnassa kyllä oli säilynyt tämmöisiä ihmisuhrinomaisia elementtejä. Ehkä semmoinen niin kuin tunnetuin, tai yksi tunnetuimmista esimerkistä voisi sanoa, että kun se on voittoisa sotapäällikkö, sitten keisari vietti triumfia, niin siinä yhteydessä hän oli tavan mukaista, että jos oli saatu vihollisen sotapäälliköitä tai hallitsija vangiksi, niin heidät esiteltiin siinä triumfiparaatissa. Ja nämä, vaikka roomalaiset lähtökohtaisesti ei sotavankeja niin tappaneet, nehän oli kauppatavaraa ja orjia, mutta nämä vihollisen päälliköt, sotapäälliköt, hallitsijat, niin heidät triumfin jälkeen vietiin pimeeseen tyrmään ja kuristettiin. Siis se oli hyvin tämmöinen ritualistinen telottaminen, ja se on mahdollisesti tämmöisen vanhan ihmisuhrikäytänteen niin kuin jatko. Mutta roomalaiset tietystikään eivät omasta mielestään ihmisuhreja harrastaneet, ja joitakin muitakin vastaavia nämä, mitenkä muurataan kiven sisään vestanneitsyt, joka on rikkonut siveyslupauksensa. Vestanneitsyitä ei saa tappaa eikä vahingoittaa, mutta voidaan hauvata maan alle ruokaa ja juomaa mukaan. Kyllähän se on, niin kuin, onko se telotus vai uhri, niin kuin lepyytysuhri, niin voimme keskustella asiasta. Mutta sitten tämä keisarikultin menoista kieltäytyminen. Sanon ennen kerran sen tosiaan, että kristittyjä ja juutalaisia kohtaan ei kohdistettu toimia sen takia, että olisivat olleet vääräuskoisia, vaan sen takia, että he rikkovat tätä vakiintunutta järjestystä vastaan ja roomalaisesta maailmankuvasta katsoen vaaransivat sen yhteiskunnan ja yhteisön niin jatkuvuuden, koska jumalten rauha oli mahdollisesti uhattu. No sitten tämä, että uskonto kytketty Rooman vaarallisen toimintaan. Tässä se druidit varhaisena esimerkkinä on tietysti anakronistista puhua niin kuin nationalismista niin viimeisellä vuosisadalla ennen ajanlaskun alkua ja ensimmäisen alussa, mutta jos ajatellaan niin kelttinationalismia, jos käytetään tämmöistä anakronistista termiä, niin nämä druidit oli sen kelttiläisen kulttuurin niin toisintajia, ylläpitäjiä, uskonnon johtohenkilöitä, poliittisestikin ilmeisesti mahtavia välillä, niin he olivat niin kuin vihollisia. Ja juutalaisilla nimenomaan tämmöinen pyrkimys siihen omaan valtioon, laajat juutalaiskapinat siellä tämän. Juudean aluehan liittyy verrattain kivuttomasti Roomaan, siitä tulee tämmöinen vasaalikuningaskunta, mutta sitten se homma alkaakin mennä aika nopeasti hutelikkoon sen jälkeen, niin juutalaisista tulee tällainen ryhmä. Taaskaan siellä nyt ei juutalaisilta uskonnonharjoitusta kielletä, mutta Jerusalemista heidät ajetaan pois ja karkotetaan laajoilta alueilta ja näin. Myöhäisantiikki, kun alkaa sitten se uskontojen vastakkainasettelu jyrkkenemään ja sitten aletaan siirtymään sinne, että alkaa tulla niin kuin valtiouskontoja, niin tämähän kehitys näkyy sitten myös Persian valtakunnassa. Persiastahan kehittyy myöhäisantiikin loppusuoralla käytännössä zarathustralainen teokratia. Tällaista ei tapahdu niin kuin Roomassa ja sen jälkeen Itä-Roomassa, mutta se uskonnosta tulee tärkeä osa ja niin kuin aletaan suhtautumaan epäluuloisesti sen naapureiden uskontoon ja naapurin uskonnon seuraajiin, mikä sitten näkyy siinä, että nämä persialaisperäiset manikealaisuus ja zarathustralaisuus muuttuu jollain aikavälillä sellaisiksi, että niihin suhtaudutaan sitten hyvin epäluuloisesti. Ja sitten kun Roomasta tulee kristitty, niin nämä konfliktit saa myöskin ihan tämmöisen selkeän uskonnollisen
aspektin ja ainakin propagandatasolla niitä myöskin näitä sotia niin kuin esitetään nimenomaan myöskin niin kuin oikea ja väärä uskonnon välisenä. No, roomalaiset myöskin sitten, kun katsotaan sitä toisesta perspektiivistä katsottuna, niin Rooman keisarit eivät ennen 200-luvun loppua tosiaan jumaliksi julistautuneet, paitsi sitten siellä, missä se käytäntö oli toisenlainen. Eli jo Augustushan, kun hän sitten vielä Octavianuksena ollessaan voittaa Markus Antoniuksen ja Kleopatran, Egypti vallotetaan ja sen jälkeen Rooma hallitseekin suoraan tai epäsuorasti koko Välimeren aluetta ja siitä tulee sisämeri mare internum, niin Augustuksesta alkaen niin kuin Rooman hallitsijat Egyptissä esitetään faaraina. Ja tässä nyt on keisari Nero, joka ei todellakaan ole niin kuin nyt tässä mikään ihminen. Faaraahan oli jumala Egyptissä ja sellaisena myös sitten Rooman keisarikin esitetään. Eli silloin kun ne paikalliset olosuhteet olivat sellaisia, niin ei se niin kuin haitannut. Kreikkalaisillahan tietysti keisari oli Basileus eli kuningas. Ja tämä roomalaistaminen ja paikalliseksi tavallaan niin kuin jalkautuminen, tämä näkyy myöskin siellä, missä oltiin niin kuin vihollisten keskuudessa. Roomalaisethan tuhosivat Karthagon, kunnes sitten rakennettiin Karthagon Nova uusi kaupunki, josta tuli sinne nykyisen Tunisian alueen todella merkittävä kaupunki. Eihän se hyvä sijainti muuttunut miksikään, viljavat alueet siellä, hyvät olosuhteet, vanhaa kaupunkikulttuurialuetta, ei ne niin kuin muuttunut mihinkään. Siinä rakennettiin uusi alue, ja siitähän tuli tästä Pohjois-Afrikka oli Roomalle niin kuin vauras, vakaa ja tärkeä provinssi, joka itse asiassa pysyy rauhallisena niin kuin ihan sinne myöhäisantiikin levottomiinkin aikakausiin saakka, kunnes sitten nämä ihan Länsi-Rooman loppusuoran rähinöissä sitten sinne koko joukkokin vallottajia kerkee. Mutta se kytkeytyy sen roomalaisen sivilisaation osaksi ja rakennetaan tämän uuden Karthagon yksi suurimmista rakennuksista ja suurin temppeli, niin se on taivaallisen Junon temppeli. Juno, yksi näistä Rooman tärkeimmistä jumalattarista, joka on tämä Karthagon Tanit, kuujumalatar, tämä, jonka kulttitoimintaan liittyi pienten lasten uhrauksia. Ja tämä oli niin kuin suurin roomalainen temppeli, ja se on niin kuin tämmöinen karthagonkolais-latinalainen temppeli. Tämä puunin kielihan säilyy, vaikka siis niin roomalaiset esitti tämän Karthagon voittamisen kolmannessa puunilaissodassa niin kuin sen tuhoamisena, mutta ei se puunilainen sivilisaatio kato mihinkään. Se on saattanut säilyä jopa pitkään muslimivallotuksen jälkeiselle ajalle, koska sieltä on sitten näiden arabitaustaisten kirjoittajien mainintoja, että siellä puhutaan jotain kummallista kieltä, jota he eivät ymmärrä ja näin, mutta voi olla, että kyse on niin berberikielestä myöskin, eli Pohjois-Afrikan näistä alkuperäiskielistä. Mutta joka tapauksessa tämä puunilainen sivilisaatio ei kato, vaan se napataan, vaikka se on Karthago vastaan käynyt 2 ensimmäistä sotaa Roomalle tosi raskaita, ja toisen aikana Rooma käy itse tuhon partaalla, niin silti se niin kuin omaksutaan sitten osaksi tätä roomalaista maailmaa, ja siinä vaiheessa, kun pakanakultteja ruvetaan vaientamaan, niin tämä taivaallisen Junon temppelikin suljetaan. Ja itse asiassa siitä on sitten säilynyt, kun se tuossa 400-luvun alussa, en nyt vuotta muista, 410-420 tienoilla hävitetään, niin kristityt hävittää sen, ja se esitetään tämmöisenä niin kuin kristittyjen suurena voittona. Mutta silloin pelihenki onkin muuttunut. Mutta tosiaan pikaisesti tämä summa summarum, tämä kuninkaiden Rooma, se tasavalta, se on se perinteiset kultit, tietyllä tavalla se, millä perustellaan niitä myöhempiä, mitä niin kuin Augustuskin sitten restauroi. Bakkuksen kultin kieltäminen 186, semmoinen anomalia tässä roomalaisessa toiminnassa, mutta se on liian vieras, liian outo. Augustus palauttaa alkuperäisen, eli toteuttaa radikaalin reformin, ja sitten tulee tämä keisarikultti, jossa on nämä jumalalleksi julistamiset, jotka alkaa Julius Caesarista, ja kun se Rooma
laajenee, niin sen myötä tulee sitten näitä niin kuin itäisiä kultteja Anatoliasta, Kybelen suuren äidin kultti, egyptiläinen Isis-kultti, Isiksen temppeleitä nousee sinne sun tänne, persialainen Mitra, joka on itse asiassa hyvin voimakas kilpailija kristinuskolle. Mitralaisuus leviää sotilaiden keskuudessa ja Mitran temppeleitä löytyy Lähi-idästä Brittein saarille olevalla akselilla. Ja Mitrallahan on myöskin näitä yhteneväisyyksiä sitten tähän pelastususkontojen kisan voittajaan. Mitran syntymäpäivä on voittamattoman auringon syntymäpäivä Sol Invictuksen 25. joulukuuta. Mitrakin kuolee ja nousee kuolleesta. Mitran palvojat kokoontuivat keskenään syömään ja juomaan viiniä riiteissään ja niin edelleen. Eli näitä vaikutteitahan menee sinne sun tänne. Mutta tosiaan 200-luvulla sitten tämä perinteinen uskontojärjestelmä alkaa niin kuin kriisiytymään, se perinteiset kultit alkaa suhteessa heikkenemään ja alkaa sitten nämä niin kuin pelastususkonnot siellä operoimaan entistä enemmän. Kristinusko, sehän tosiaan nämä ensimmäiset yhteisöt on 40-luvulla, mitä todennäköisemmin alkaa muodostumaan, ja vainot on sitten tämä Neron aikakaudelta alkaa. Tämähän on hyvin mielenkiintoinen tämä varhaisen kristillisyyden kehitys, että milloin se niin kuin lakkaa olemasta juutalainen reformiliike ja milloin sitä tulee universalistinen uskonto ja muuta, mutta oli miten oli, niin nämä vainot lähinnä vaan levittävät uskonnon mainetta. Eli tämä tällainen, alkuvaiheessahan roomalaiset ei ymmärrä nimenomaan tätä ortodoksiaa, mikä niin kuin kristityillä on. Et miksi se on niin vaikea osallistua niihin valtiollisiin rituaaleihin, edes näön vuoksi. Miksi te ette voi niin kuin mennä tämän ortopraksian mukaan ja tehdä mitä pitää, että uskokaa mitä haluatte. Se on niin kuin, siinä on semmoinen pitkään semmoinen nyrjähdys roomalaisilla, että mikä tämä juttu on, mutta kristittyjen valmius kuolla uskonsa puolesta, niin se heidän mainettaan myöskin levittää. Ja Milanon ediktissä Roomassa annetaan sitten uskonnonvapaus. No, tuo 313 uskonnonvapaus, niin siinä vaiheessa kristiusko on jo laajalle levinnyt, mutta ei missään niin kuin isoilla alueilla enemmistöuskonto. Ja toi on se aika, milloin se kristinusko ja filosofia löytää toinen toisensa. Kristitythän alkuvaiheessa on aika tämmöisen oppineisuuden vastaisia, ja pitkäänhän on se, että filosofia nähdään nimenomaan pakanallisena juttuna, ja siihen sitten kytkeytyy osaltaan, miten sitten kristittyjen valtakaudella nämä Platonin akatemia Ateenassa esimerkiksi sitten suljetaan. Mutta että ne alkaa yhdistymään sitten 300-luvun aikana. Julianus Apostaatta, Julianus Luopio, pari vuotta keisarina, on viimeinen Rooman niin kuin pakanallinen keisari. Ja toi on semmoisen vanhojen uskontojen niin kuin rappio on väärin sanottu, mutta se, että ne on menettänyt sen niin kuin asemansa ihmisten mielissä. Siitä on säilynyt tekstejä, miten tämä keisaria surettaa se, että miten niin kuin nämä vanhat temppelit on hunningolla ja ihmiset ei osallistu rituaaleihin ja niin kuin näihin kulttimenoihin oikeastaan niin kuin missään kaupunkialueella enää entiseen tapaan. Että se Rooman yläluokan keskuudessa, senaattoreiden keskuudessahan nämä vanhat uskomusjärjestelmät elää paljon kauemmin. Ja semmoinen konservatismi on siellä ollut niin kuin aina perusominaisuus, että jos nyt katsoo sitä tasavallasta keisarikuntaan siirtymistä, niin yli 150 vuotta myöhemmin toisella vuosisadalla ajanlaskun alun jälkeen, niin vielä haikaillaan sitä tasavallan vapautta yläluokan keskuudessa. Mutta tosiaan tämä Milanon ediktistä, emme kuin reilu 50 vuotta, niin niitä perinteisiä kultteja aletaan tukahuttaa ja valtion uskonnoksi. Ja sitten aletaankin mennä siihen suuntaan, että se alkaa se maailma kehittymään sillä, että se muuttuu näin niin kuin monoteisti sen kulttuuriedustajan näkökulmasta tutun oloiseksi. Ja tämä on myös se aikakausi, milloin sitä pakanoita vastaan hyökätään ja tulee ne mielikuvat niistä kuvainpalvojista
ja niin edelleen. Mutta se 400-luku, sen alku, silloin kun Rooma ryöstetään, niin todennäköisesti se senaattorisääty on vielä pakana-enemmistöistä. Mutta kun kristinusko nousee valta-asemaan, niin samalla sitten tämä uskonnollinen aspekti vahvistuu myös tämän zarathustralaisen Persian ja Rooman konflikteissa. Ja jossain vaiheessa 500-luvulle tultaessa niistä tulee jo hyvinkin tämmöinen niin kuin uskonnollinen vastakkainasettelu, ja Persiasta tulee tosiaan käytännössä zarathustralainen teokratia. No, mitä tässä tapahtuu, niin voidaan, jos ajatellaan sitä kulttuurista muutosta vielä loppuun, niin 3 sellaista isoa kehityslinjaa niin kuin muuttaa sen vanhan maailman toiseksi. On ensinnäkin, kun aikaisemmin se uskonto aktiivisesti ylläpiti sen olemassa olevan yhteisön jatkuvuutta ja jumalten rauhaa, niin nyt siitä tulee sellainen, että se on se henkilökohtainen pelastus ja sen viimeisen tuomion odottaminen. Se myöhäisantiikin kaos ja muut itse kristityssä maailmassa niin kuin nähdään, että se lopun ajat on niin kuin nyt käsillä ja kohta se sieltä tulee. Se on hyvinkin tuomionpäivän meininkiä, kunnes sitten siirrytään maailmaan, jossa se ei enää niin ilmeistä olekaan, että se siinä kulman takana on. Mutta tämä on se iso. Vanhassa uskonnossa tämä maailma, tämä yhteisö, sen jatkuvuus, jumalten rauha ja näin. Ei ole taivasta, ei ole helvettiä, mutta tämä maailman pitäminen järjestyksessä. Siitä siirtyy se henkilökohtainen pelastus ja sitten se viimeinen tuomio. Toisaalta sitten tämä, että se yhteisöllisyys, nämä uskonnot, kun niitä kohdataan, niitä vieraita uskontoja, ne roomalaistetaan, otetaan mukaan, moniuskontoisuus ja niin edelleen, niin se alkaa jo silloin, kun kristiusko on vasta nousemassa, mutta että niin kuin uskonnosta tulee osa niin kuin henkilökohtaista identiteettiä, ja se on niin kuin poissulkeva. Mä oon kristitty, sillä hyvä. Mutta siis aikaisemmin Pax Romana aikaan on joku Marcus Aurelius yksityishenkilönä jopa agnostisia pohdiskeluita, julkisesti stoalainen, niin kuin ensimmäisen ja toisen maailman vuosisadan niin kuin roomalaisten yläluokasta suuri osa, ja sitten sen ortopraksian ylläpitäminen, valtion kulttien ylläpitäminen, niihin osallistuminen ja muut, mutta sitten niistä tulee tämä, että ne on osa niin kuin henkilökohtaista identiteettiä, vain se yksi palikka siellä on, eroja korostetaan suhteessa muihin, eli se religio alkaa tarkoittamaan jossain vaiheessa niin kuin uskontoa sillä tavalla, miten me se ymmärretään, että on tämä uskonto ja sitten on toisenlainen uskonto ja se uskonnon sisällä voi olla erilaisia suuntauksia, mutta ne rajat on selkeitä. Ja samalla ne omat näkemykset nähdään, ne on niin kuin ainoa totuus. Ja näin. Mutta toisaalta sitten pitää muistaa, että tämäkin on tämmöinen vähän karikatyyri, että kyllähän se kristinusko, mikä sitten nousee myöhäisantiikin aikana, niin kyllä se on roomalainen kristinusko, se katolilainen kristinusko, mikä kehittyy, että vaikka se tulee sieltä Lähi-idän pelastususkontona, kreikkalaisen maailman suodattamana, niin loppujen lopuksi se, mikä se katolilainen uskonto siitä sitten kehittyy ja kehitetään, niin onhan se niin kuin roomalainen kristinusko. Ja sitten tämä esi-isien tavat, niiden ylläpito, maallinen moraali, jota lainsäädännölläkin ylläpidetään ja pönkitetään, niin siirrytään siihen, että se uskonto tuo ne eettiset säännöt. Kirkko ja uskonoppineet monopolisoi sen, että kenellä on niinku relevantteja mielipiteitä uskonnosta, hyvästä elämästä, kertoo, miten pitää elää, miten tämä homma toimii ja siinä. 3 tämmöistä isoa muutoslinjaa. Mutta nyt olemme viimeisellä dialla, niin onko kysymyksiä tai kommentteja?
kysymyksiä tai kommentteja? Ja onko siellä etäläisissä? Eli jos kysyy, niin Joo. tämä ortodoksia on ikään kuin tämmöinen yhteiskuntasopimus. Kun toimimme näin, niin se ei ole yhteiskunta. Kyllä, se on sisällytettynä siihen ajatukseen. Kyllä, se ortopraksia, oikein toimiminen ylläpitää sitä Jumalan rauhaa. Ja sitten kun katsotaan siitä perhetasolta valtiotasolla, niin kaikilla niillä tasoilla, kun toimitaan oikealla tavalla, ja se ei tosiaan edellyttänyt oikein uskomista. Mistä Markus Aurelius on siitä hyvä esimerkki, vaikka me nyt ei ihan varmasti tiedä, mitä hän uskoo, mutta voisin niin kuin päätellä teksteistä, että nimenomaan vahva ortopraksia, mutta sitten taas hyvinkin epäilevää tai ainakin varman tiedon puutteessa se. Eli roomalaiset oli hyvin käytännöllisiä ihmisiä, että nämä jumalat ja muut olivat niin semmoista huvia, että patsata voitiin tehdä kirkkoja rakentaa, mutta ei ne oikein. No kyllä ne niin kuin, se oli niin vahva tämä motiivilahjojen ja muun tällaisen toiminta, että kyllä niin kuin selkeästi uskottiin laajasti, ainakin sinne niin kuin toiselle vuosisadalle saakka. Mutta sitten kun se funktio oli hyvin käytännöllinen, että ne perustui siihen, että vältetään sitä Jumalten rauhan rikkomista ja annetaan palveluksia ja luvataan palveluksia ja odotetaan niitä Jumalilta. Että niin kuin näihin monoteistisiin uskontoihin nähdään jopa vähän tämmöinen maaginenkin suhtautuminen asioihin. Niin kuin joku tärkeät hommat, kun niihin ryhdyttiin, niin se ortopraksia edellytti sitä, että tehdään ne tietyt rituaalit. Vaikka niin kuin se, että kun laiva lähtee pitkälle purjehdukselle, niin ei voinut lähteä vaan ilman, että otetaan huomioon sitten niin kuin Jumalat. Mikä kysymyksessä on niin kuin kaupankäynti? Kyllä, se oli tietyllä tavalla niin kuin kaupankäynti. Ja siis se nähtiinkin, että niin kuin Jumalilla on myös niin kuin velvollisuuksia. Että niillä on se oma rooli. Ja ne täyttää ne, jos ihmiset toimii oikein. No niin. Kiitoksia. Tämäpäs oli sitten tältä erää tässä. Lopuksi sitten vielä linkit 4 luentoon, jotka osittain sivuavat tämän luennon aiheita, mutta katsoakseni ovat kanavallani sellaisia, mitä ehdottomasti kannattaa vilkaista. Kiitoksia mielenkiinnosta.